Heitä femmat. Heitä femmat. Heitä femmat. Heitä femmat. Hyvää morjesta jälleen. Se olisi Heitä femmat -podcasti ja jakso numero 9. Heitä femmat on podcasti ihmisistä, jotka kuuntelevat musiikkia. Ja jokaisessa jaksossa me käsitellään vieraani kanssa yhteensä 10 biisiä erilaisista kategorioista ja jauhetaan sitten tarinat biisien taustalla. Ja koska tekijänoikeudet biisejä ei tässä vielä ainakaan toistaiseksi soiteta, vaan joudutte valitettavasti kuuntelijat ne käydä sitten tuolta Spotifyn listoilta kuuntelemassa. Ja Spotify-listat löytyy Heitä femmat -nimellä Spotarista tai sitten Heitä femmat Body Instagram-tilin kautta. Sekä myös täytyy mainita, että nykyään olen saanut nämä podcastit myös tuonne YouTubeen, joten jos jostain syystä et halua Spotify-alustaa käyttää, niin mahdollista myös kuunnella sitten siellä. 9. jaksossa minulla on vieraana Anssi. Ja Anssin kanssa mulla on sellainen historia, että me taidettiin tutustua joskus vuonna 1990 Nokialla tommosina polvenkorkusina kölviäisinä ja sen jälkeen ollaan käyty vähän niin kuin samoja kouluja ja pyöritty samoissa piireissä silloin lapsena ja nuorena ja sitten ehkä tuossa sanotaan 2010 tienoilla taas on tiet vähän yhdistynyt sitten ehkä noiden DJ kautta musahommien kautta ja ollaan Anssi on ollut järjestämässä erilaisia bileitä, jossa ollaan sitten tehty jonkunnäköistä yhteistyötä. Ja Anssi on tollanen nykyään tekee yrittäjähommia ja lääkärihommia ja tehnyt kaikenlaisia musiikkiprokkiksia ja hommia ja kaikenlaista tuolla aika laajasti. Mitä Anssi kuuluu ja mitä sä haluat itse lisätä tuohon esittelyyn? Kiitos, oikein hyvää kuuluu ja tämä oli oikein kattava hyvä esittely ja juuri näin se meni, että 90 vuodesta silloin Eskarista varmaan lähdettiin. Niin varmaan sieltä, joo. Yes. Tämä on hauska sinänsä, että pääsi tänne nyt sun vieraaksi ja sillä tavalla taas herättelemään tämmöistä musikaalista hegemoniaa, että tässä on nämä kuuluisat ruuhkavuodet ja sitä kautta täytyy sanoa, että asiat on ollut vähän pölyttymässä niin vinylisoittimet kuin sitten kitaratkin, mutta siellä ne odottaa kyllä edelleen. Ja niille on se aikansa tulossa vielä. Se on juuri näin ja niin kuin puhuttiin tuossa, että se vaatii sitä aikaa ja energiaa ja kyllähän se on just näin, että kaikki on järjestettävissä. Ja nimenomaan näin, että silloin 2010-luvulla niin ne toiset opiskelijabileet oli meillä silloin aikanaan se juttu, missä niin kuin silleen ehkä isommin pääsi sitä DJ-hommaa tekemään itsekin, ja silloinhan oli 03 siellä. Niin oli, taisi olla Flyerissa sponsori. En muista maksainko mä siitä mitään. Niin se ehkä joku tämmöinen, meillä on aika semmoinen rakkaudesta laji, että siinä ei kyllä koskaan ollut mitään semmoista, muistan, että jotkut lipputulot käytettiin johonkin shotteihin, mikä tarjoltiin yleisöön ja tämän tyyppistä hommaa sitten, mutta tosi hauskaa aikaa kyllä, että lämpimät muistot niistä kyllä. Jep. Joo, ja sitten no varmaan tässä jaksossa tullaan vähän peilailenkin tuohon DJ-hommiin ja kaikkiin muihinkin musahommiin tässä sitten eri kategorioiden mukana, mutta Kyllä, joo, justiinsa näin, että laajasti kaikenlaisia bändiprojekteja ollut sitten on omia biisejä ja sitten lainattuja kappaleita kanssa, mutta nykyään tosiaan vähän tämmöistä pientä hiljaiselua, mutta kyllä ehdottomasti kaikki on mielen päällä aika ajoin. Joo, ja tuossa nyt tuli tästä ihan lennosta mieleen toi teidän, silloin se taisi olla jotain, olikohan se yläaste vai lukioaika, kun teillä oli muistaakseni bändi nimeltä Van Dyke Vanguards. Eikö se ollut näin? Joo, todellakin. Mulla on ehkä jopa se CD vielä tallessa. joo, kyllä. Sen muistan vaan nyt, että tästä ihan lennosta. Meillähän tässä oli juhlallinen comeback viime vuonna, että pidettiin yhdet treenit tuossa jopa ja kyllä tässä on kovasti kuplii pinnan alla kyllä niin sanotusti. En tiedä, comeback kovempi kuin koskaan. Se on juurikin näin, että nättiä. Hei ei mitään, kiitos Anssi, että pääsit tulemaan vieraaksi ja aloitellaan kohta jaksoa ja meillä on tuossa hienoja kategorioita ja biisejä tulossa, niin me tässä
ruvetaan vähän kuuntelemaan biisejä ja sen jälkeen jauhetaan läpät tuohon sitten tai niin kuin nauhalle, niin ei mitään. Aletaan niin sanotusti hommi. Mahtavaa. No niin, käydään kategorioiden kimppuun ja koska meitä yhdistää Nokia ja nuoruus, niin lähdetään nuoruusmuistolla. Ja tässä vaiheessa ehkä myös, koska Nokiasta oli puhe ja olemme molemmat siirtyneet Nokialta tänne Tampereella ja siellä ollaan menty muutenkin eteenpäin, koska siellä voitetaan myös koripallomestaruuksia nykyään, niin onnittelut PC Nokialle, jos kaikki BC Nokia-fanit tätä kuuntelee, niin hieno saavutus. Totta kai kuuntelee. Todellakin kuuntelee. Siis erittäin siistiä oli seurata sunnuntaina tuolta Instagramin välitykseltä mestaruusjuhlia Löytyksen parkkipaikalta. Niin ja sitten samalla vielä se, mikä tuossa introssa unohtui sanoa, että Anssilla oli hyvä idea, että lähestytään näitä biisejä enemmän siltä kautta, että puhutaan myös laajemmin ehkä koko levyistä, missä se biisi on, niin koitetaan silleen myös vähän tehdä eri lailla mitä yleensä, mutta koska vieras aloittaa ja nuoruusmuistobiisi kyseessä, niin Anssi saat esitellä oman nuoruusbiisisi ja kertoa tarinan sitten sen taustalla. Yes, mahtavaa. Toki tässä heti alkuun kampitan itseni, että Oasis ja Whatever-kappale niin ei ollut millään albumilla, että vaikka kovasti pitsasin sulle tämän albumi-idean, niin huomaan näköjään. Voidaan leikkiä, että se oli tuossa. Sepä se. Ja sitten myöskin tässä tehtävänanto oli sille, että lapsuus kautta nuoruusmuisto, ja itse asiassa tämä biisi on sellainen, mikä on vähän niin kuin molempia. Että tuossa just puhuttiin siitä, että ainakin oma tämmöinen musikaalinen herääminen tapahtui tosi vahvasti Music Televisionin kautta ja sitten muistan niin kuin silleen päivät pitkät koulun jälkeen tuijotellen niitä kaikkia hienoja videoita ja muistaa siis sen, että enemmänkin oli hämmästynyt siitä, että miten niin kuin kaikkia outoja, hienoja videoita oli. Että se musa oli vähän niin kuin toissijasta. Ja mä oon miettinyt sitä jälkeenpäin, että jos meillä olisi ollut paremmat kaiuttimet televisiossa, että kun ne ysäri-telkkarit oli kuitenkin silleen vähän mitä oli. Mä olisin nostanut kanssa, että kun ne oli vähän kehnoja. Mä muistan, että tämä biisi, mä olin silloin 9-vuotias, ja sitten tosiaan tarkistin, että onko tämä nyt joulukuussa julkaistu. Niin mä muistan, että mä olin meidän isän töissä, missä oli sellaiset niin kuin suhteellisen isot semmoista 70-luvun kaiuttimet, missä oli kuitenkin ihan kunnon niin kuin passokartiot. Ja sitten muistan, kun oli radiomafia sitä aikaa. Yes. Ja sitten tämä voi olla myös taas se kuuluisa muistivääristö, mutta näin mä haluan kuvitella, että se meni. Näin se mennyt. Siihen aikaan radiomafia oli kuitenkin silleen vähän eri juttu kuin nyt toi Yle X. Vähän me itse asiassa tästä tykkään puhuttu ympäri ämpäriä. niin, mä muistan, kun tämä biisi soitettiin 2 kertaa peräkkäin. Että se oli niin kovaa settiä siihen aikaan. Ja sitten muistan silloin niin kuin pikkupoikana, että muistan, kun se tuli sieltä niin kuin niistä isoista kaiuttimista, ja se oli silleen, että nyt kuulostaa niin kuin musa hyvältä. Ja sitten siinä sitten kaikenlaista skeittipunkkia sun muuta metallikaa sekoiltiin siinä välissä, ja sitten se nimenomaan yläasteella kolahti sit uudestaan, ja kaikki tavallaan niin kuin se Music Televisionin sitten se Oasis-kama, niin se jotenkin kolahti tosi isosti. Että muistan tämmöisiä tosi hienoja muistoja, kun Pihlään Samulin kanssa on hinkattu jossain Emäkosken yläasteen musiikkiluokassa siellä koulun päättymisen jälkeen jotain Oasis-biisejä siellä ja tällaista. Ja oli tosi hauska setti aikanaan tuossa 2008 tai 2009 oltiin tämmöisellä Euroopan autoreissulla ja sitten oltiin Sveitsissä Bernissä leirintäalueella ja sitten oli ihan perinteistä siihen aikaan, että oli kitara mukana, että voi soittaa kaikkia nuotiolaulujuttuja ja sitten oli tosi kylmä yö ja siinä oli semmoinen tunturipuro, mikä hohkasi aika viileitä ja se meni tosi niin kuin kylmäksi, vaikka oli kesä. Ja sitten siinä oli semmoinen nuotio ja sitten siinä oli semmoinen saksalainen pariskunta ja sitten jotakin biisejä sitten soiteltiin ja sitten vaan jostain Oasiksesta tuli puhe ja sitten tämä kaveri esittäytyi, että hän on varmaan Saksan suurin Oasis-fani. Että hän on soittanut 20 vuotta jossain Oasis cover-bändissä ja hän on nähnyt kaikki niin kuin Wembley-keikat sun muuta ja sitten se oli tosi hauska sillä tavalla, että vaikka ne biisit oli itselläkin ollut silleen niin kuin 10 vuotta niin kuin pimennossa, niin miten ne löytyi sieltä niin kuin selkärangasta. Soittiin koko yö läpi niitä kaikkia Oasis-biisejä ja kaikki sanat muistuu ja soinut ja kaikki tämmöiset. Toi oli siistiä siis miten
musiikkihan yhdistää just tolle, että tavallaan sä tapaat jonkun random ihmisen ja sitten kun löydätte jonkun yhden niin kuin, riittää joku biisi, niin te voitte jutella siitä joku, tiedätkö, tunteja just jossain, ihan sama missä. Tämähän eskaloitui siihen, että muistaakseni hän kysyi ihan tosissaan, että muutatko sä Saksaa ja perustetaan bändi, että jäi tekemättä, mutta ehkä se liittyy sitten musahommien comebackiin, ja sä pistät koodia sille jätkälle. Kyllä, joo, justiinsa näin, sepä se. Mulla on joku maili saat ollakin jossain. Ai vitsi, toi olisi kova silleen, että löytäisit sen vielä jostain ja olisit sillä, että nähtiin 2008 ja niin. Pitäisikö treffata jossain ja tehdä vetää joku Oasis-biisi niin kuin narulle. Joo, sepä se. Ja tämä on siis silleen tosi hauskaa, että miten näitäkin kelaili taas läpi, että miten niin kuin silleen raikkaalta ja miten semmoinen suora fiilis tuli just siihen hetkeen, kun tonkin biisin kuuli niistä kaiuttimista ja sitä rataa ja miten paljon se niin kuin järisytti maailmaa. Ja sitten Oasiksessa oli myöskin sillä tavalla tälleen niin kuin nuorelle pojalle niin helppoa se, että kun on aika helppoja noi sanat, että siinä ei ole mitään, totta. Että tuommoista niin kuin Manchesterin työväenluokan englantia sinänsä, että se oli aika helppoa. Joo, ja kyllä mulla on sama, että se oli ensinnäkin helppoa kuunnella, ja sitten jotenkin aina Oasiksesta mulle on tullut enemmän se niiden se semmoinen asenne, ja se, tiedätkö se, että ehkä mennyt jopa jossain vaiheessa vähän ylikin se, mutta silleen kuitenkin, että niinku, tuossa usein miettinyt semmoisia vaikuttajia, että itsestä on tullut sellainen, että tekee sitä mitä haluaa tai näin, niin kyllä tommoset niinku, vaikka Oasis ei mulle ollut semmoinen, ei voi sanoa miksikä esikuvaksi, mutta mä oon aina niinku ihaillut sitä niiden asennetta. Ei niitä kiinnosta, mitä joku sanoo ja me tehdään näin. Just näin, joo. Se on juurikin näin, että kyllä sille aika räiskyviä luonteita ja vissiin aika hankalia ihmisiäkin osaavat olla. Joo, siis mulla tuli just itse asiassa viime viikolla yksi Instagram-reelsi vastaan, mikä oli jostain festareilta kuvattu, missä Liami oli silleen, että se tiedätkö sä itse kokkasi jotain munakasta siihen, ja sitten se oli silleen, että hemmetti, kun ei enää niin kuin levyt myy, niin että aikaisemmin oli tiedätkö tähänkin hommaan joku palkattu, ja tiedätkö sä, että sai keskittyä vaan vetään keittoa ja polttelee röökiä ja tolleen, että huonosti on asiat, että rahaa on tietysti vaan kuinka paljon, mutta silti ei ole kukaan tekemässä safkaa tuossa keikalla. Joo, sepä se. Mutta silleen kanssa, että kun oli yksinkertaiset sanotukset ja näin, niin sitten ehkä silloin niin kuin noihin aikoihin alkoi niitä omia ekoja biisejä kirjoittelemaan niin, ja tällaista. Toki inspiroituu ehkä siitä, että, just näin. Että ainakin mikä itselle usein on se, että musaa voi tehdä myös yksinkertaisesti. Sitä mä tässä olen ehkä podcastissa toitottanut, että ei sen tarvi aina olla niin kuin tosi hiottua ja hienoa, vaikka se on tosi kiva, että jengi osaa tehdä, mutta sitten mä sytyn itse kuitenkin myös sellaista musasta, että jos joku soitellut metässä jollain kattiloilla ja vähän hoilailee päälle, niin se voi olla ihan yhtä hyvää. Kyllä, joo. Ne on vaan niin erokkaita biisejä, että on. Ei, niin kuin ton paremmaksi ei tuommoista simppelit pop-biisit oikeastaan tuukkaan. Ja sitten toki tuossa oli sitten, se oli myöskin iso semmoinen portin avaaja sitten siihenkin, että kun alkoi miettiä sitä, että okei, että mistä nämä on saanut vaikutteensa. Sitten niin, se tuli sitten niinku Beatlesit ja Rolling Stonesit ja kaikki. Niin, ja sitten se oli niinku valtameri, mikä siellä odotti sitten sen jälkeen, että aina just jotenkin sellainen musassa on ollut vähän semmoista, että aina katsonut, että mistä purosta tämä järvi on saanut vaikutteensa. Näinhän se menee, joo, ja toihan siinä siistiä onkin, että sitten löytää tavallaan sellaisia legendaarisia juttuja, ei niitä välttämättä olisi silleen huomioidutkaan. Kyllä, muuta. Ja toki nyt sillä tavalla pitää sanoa vielä, että toki meidän nuorin poika myöskin tai lapsi on Noel nimeltään. Täältä se on kanssa, että vaimolla on kanssa ollut raflaava Oasis menneisyys aikanansa. Kova. Se oli sellainen luontainen valinta. Ei ole tullut mieleenkään, että se välttämättä liittyy tähän, mutta siisti story toikin, niin kuin kokonaisuudessaan saksalaisista Oasis-faneista omaan poikaan. Kyllä, just näin. Merkittävä, vaikuttava bändi sulle. Just näin, kyllä se on. Se The Band ollut itsellä kyllä siitä aina. Mahtavaa, tällä päästiin tosi hienosti liikkeelle tarinoilla. Heitä femmat. Heitä femmat. Heitä femmat. Jes, mä palailen nuoruusmuistoilla tonne
Itse asiassa tämä levy on tullut huomattavasti aikaisemmin kuin mitä mä itse tätä on noteerannut. Eli kun mun hip-hop-kuuntelut lähti ennemminkin Busta Rhymes, Tupac, sitten tuli noita Wu-Tangin hommia, niin mä olin ihan täysin tietämätön tällaisesta artistista nimeltä Nas, joka on tietysti jälkeenpäin aikamoisen legendastatuksen saanut, ja mä taisin ihan ekaa kertaa jopa sitä kautta löytää tämän artistin, kun oli ehkä isompi biisi toi Nasin kakkoslevyllä It Was Writtenilla oli toi If I Rule the World, missä oli Lauryn Hilli, ja sitten taas Fugeesin kautta tiesi Lauryn Hillin, ja sitten sitä kautta mä oon niin kuin aina jotenkin yhdistänyt, että se olisi muka tällä levyllä se biisi, tai sitten, että se olisi jotenkin niin kuin joku Fugeesin biisi, koska mä oon aina enemmän ollut sillä, että siinä on Lauryn Hill, ja sitten siinä on joku räppäri. Mutta biisi on siis, minkä mä tähän haluan nostaa, on Nasin New York State of Mind, eli legendaariselta Illmatic-levyltä oleva biisi, ja sillähän tuli just, sillä klassikolla taisi tulla nyt 30 vuotta tuossa keväällä ikää, eli tavallaan semmoinen aika vanha. Sehän on 94 vuosihan tuossa just puhuttiin tätä biisiä kuunnellassa, niin silloinhan on tullut kaiken näköistä hyvää hip-hoppia ja kaikkea muutakin musaa. Että Nassi tuli silloin ja sitten tuli muuan Notorious B.I.G. levy ja näin. Ja kun mä mietin tätä kategoriaa tai tätä, kun sä heitit vähän, että mietitään koko levyn kautta. Ja tää oli ehkä ensimmäinen sellainen, niin kuin silloin nuorena varsinkin, ensimmäinen niin kuin albumi, mitä mä kuuntelin alusta loppuun. Että mä olin just kuunnellut esimerkiksi jotain Tupacia, sille biisejä tuolta täältä ja sama vähän Wu-Tangissa. Mutta tämä oli eka, mikä oli silleen, että tämä oli ihan selvästi, mä muistan, että tämä on ollut eka semmoinen kokonaisuus levynä. Ehkä jonkun Metallican jälkeen, mutta niin kuin nimenomaan hip-hopissa. Että mä oon jotenkin noteerannut ja ajatellut, että niin kuin vau, että miten siisti, että nämä kaikki biisit niin kuin sopii toisiinsa ja tämä tuotanto tässä on ihan huikeeta. Ja tässähän oli tässä levyllä kaikkia legendaarisia tuottajia, DJ Premieria ja Large Professoria ja sitten mitä kaikkea muita. Ja niin kuin tässäkin biisissä on ihan superhienosti käytetty erilaisia sampleja. Tässä taitaa olla Donald Byrdiltä ja sitten on Kool and the Gangiltä ja kaikkea niin kuin, että vähän silleen, että sitten taas tämmöisen musan kautta mä oon itse löytänyt enemmän sit noita artisteja, kun sitten taas jos nyt tästä rupeaa keskustelemaan, niin ehkä ne olisi silleen jossain järjestyksessä, jos joku tulisi opettaa mulle musiikkia, niin se olisi sillä, että kuuntele seka Kool and the Gangia ja sit voit kuunnella joskus Nasia, mutta just toi vähän sama, mitä sä sanoit, että se musan virta menee vähän eri lailla aina, vähän eri niin kuin puroista sitten johonkin isoon kokonaisuuteen. Mut joo. Itsellä se oli silleen kanssa, että muistan ne kaverit, mitkä just Wu-Tangia ja Tupacia kuunteli yläasteella, ja itse ei silloin päässyt siihen kelkkaan jotenkin, se meni jotenkin ohi siinä kohtaa, että kun oli niin eri leirissä. Silloin oli tosi tärkeä myöskin, että se oli se oma juttu, että ei pystynyt sille ehkä niin kuin ottaa samalle lautaselle eri sorttia. Mutta sitten nimenomaan, että reilusti parikymppinsä löysi hip-hop-hommat sitten nimenomaan sitten näiden juurimusan kautta kyllä sitten. Ja. Joo, ja siis joo, ja tää levy mä oon niinku löytänyt tämän tosiaan vähän myöhemmin, ja ehkä tässä on vielä se, että sitten myöhemmin vasta on, kun on oppinut sit kunnolla englantia ja kunnolla ehkä saanut nämä lyriikat jostain, niin on oppinut sen jutun, mikä Nasilla on, että se on niinku loistava tarinankertoja ja niinku kielikuvien luoja, ja tässä on ollut hienoa se, että eka sä oot löytänyt sen musan, sit sä oot vähän löytänyt sen, että mitäs tässä on sämplätty, miten tää levy on tehty, mitä tässä oikeastaan edes sanotaan, ja sitten se on ollut semmoinen niin kuin joku 15 vuoden matka tämä koko levy, että sä oot saanut siitä jotain joskus ja sitten loput joskus, ja nykyään siitä sitten tietysti saa sen nostalgian ja erittäin edelleen niin kuin siinä mielessä ajattoman hip-hop-musiikin. Ja tämä on mulle vähän sellainen myös, että sitten kun, varsinkin kun biisi on New York State of Mind, niin sitten on jotenkin luonut siitä ne omat tiedätkö, semmoiset state of mindit, mitkä sitten liittyy vahvasti Nokiaan ja Koskenmäkeen ja kaikkeen. Ja sitten just mä muistan tästä tuli vähän sellainen biisi, että kun mä tykkäsin tosi paljon pyöräillä, niin on semmoisia
iltahämärä muistoja jostain Koskenmäestä, sä pyöräilet ja kuuntelet tätä jollain Walkmanilla, ja sitten nyt kun mä kuuntelen Just tätä näin, vaikka tuossa joo. kävellessä Tampereella, niin mulla tulee sellainen yhteys sinne nuoruuteen, joo. ja se on Kyllä, niinku kyllä. hauskaa kanssa. Just näin. Nyt tulee sulle kierrepallokysymys. Nokia State of Mind, mitkä 5 hashtagia Ai sanoisit? vitsi, mulla varmaan Orelin katu, Poutun puisto, Harjusentteri, Edeni ja sitten Menkala. Nice. Siinä on Nokia hashtag. Se tietää. PC Nokia-fanit pelkästään. PC Nokia-fanit tietää. Ei mahtunut edes Nokian jäähalli eikä löyti siihen, Joo, mutta just näin, joo. noista mä itse asiassa just tuossa on hauska, koska nämä on just sellaisia, että tähän liittyen niin tyttäreni oli mummulassa viime viikonloppuna yökylässä ja mummu lähetti kuvia, kun ne oli Poutun puistossa jossain hienoissa puitteissa Kyllä, leikkimässä joo. ja mä olin silleen, että sanoin, että isä on siellä teininä hengannut paljon ja sitten toinen hauska, tämä menee nyt jo ihan ohi, mutta kerrotaan kuitenkin, kun mummo asuu edelleen Nokialla samoilla kulmilla, missä mä oon kasvanut siinä Orelin kadulla ja oltiin siellä sitä äitien päivää viettää ja äitini vei sitten siskon poikia ja omaa tytärtäni sitten sinne johonkin leikkiin ja mä soittelin, että missä te nyt ootte ja mä oon siis käynyt Nokian sitä pikkukoulua siellä ja mä menin sitten sieltä hakeen tytärtäni, tytär oli silleen vaan, että on tääkin ihmepaikka, että täällä on joku yksi koripallokori, eikä ole edes asfalttia, sitten tuossa on joku hiekkakenttä ja jotain keinuja ja mä olin silleen, että hei, neiti, täällä ei ollut mitään silloin, kun mä oon täällä kasvanut. Nyt varovasti. Nyt varovasti, että hyvä kun oli se Walkman, millä pystyi kuuntelemaan jotain nassia, jonka joku kaveri oli ottanut johonkin. Pitää tähän nopeasti mainita kanssa, että kun toki se musan kuuntelu oli siihen aikaan kovin erilaista, niin ihan mahtava formaatti, mikä oli kasetti ja sitten autokasetti. Jep. Muistan silloin, kun sai ajokortin ja sitten oli semmoisia ihan killeri mixtapeja, niin omia suosikkeja. Joo, ja niitä sitten jaettiinkin, niitä mixtapeja. Tai periaatteessa, jos jollain kaverilla oli joku hyvä mixtape, niin pystyisit suoraan kopsaamaan sen. Että tavallaan näin. Se, että siinä oli sen niin kuin kaikki noi lempibiisit, niin sitten sieltä löysi uusia ja oli semmoisia hyviä kokoelmia. Kyllä. Se oli niin erilaista. Just näin. Ja mitä puhuttiinkin sitten tuossa, kun hypisteltiin hienosti kuratoitua Metson kirjaston vinyylihyllyä, että voin kertoa, että siihen aikaan Nokian kirjaston aikaan vinyylihyllä ei ollut yhtä timanttia, että siellä onneksi vaan lainasi, ettei tullut silleen pommiostoksia, mutta sitäkin on tullut tehtyä kyllä. Että olisiko tämä kovaa settiä? Se oli vähän erilaista aikaa, mutta kuitenkin on sieltä näitä hienoja juttuja jäänyt muistoihin, niin se on pääasia. Jaha, ja kakkoskategoriana tällä erää meillä on live-kokemusbiisi. Mikä Sanssi on sulle sellainen, mikä nostattaa jonkun hyvän live-kokemuksen mielen syövereistä? Yes. Tämä oli vaikea. Niitä on ihan kauheasti ja ehkä näissä live-hommissa itsellä aina on se, että niin kuin vähän kaikissa asioissa, että mun mielestä live on samanlainen kuin ravintolakokemus siinä mielessä, että siihen vaikuttaa tosi paljon se niin kuin seura ja kaikki niin kuin edeltävät tapahtumat ja minkälainen sää on sun muuta ja tällaista näin. Niin tämä Teenage Fanclubin I Need Direction -biisi, koko tämä levykin itse asiassa niin ajoittuu tonne 2005 vuoden Ruisrockiin. Muistan oli tosi hyvä porukka meillä siellä ja muutenkin hauska tämmöinen, saattoi olla päivän festari käynti vaan, mutta mentiin just ainakin itse menin katsomaan tätä bändiä, mitä olin dikkaillut ja siinä oli sellainen niin kuin tosi hieno kesäpäivä ja sitten semmoinen merituuli. Joo, sitten tuommoinen tosi hunajainen vähän niin kuin Beach Boys -meininki stemmalla ollut ja soitti tosi hyvin ja muistan vaan, että se oli tosi hieno kokemus sinänsä, että vieläkin muistelee tälleen 2 vuosikymmenen jälkeen. Että Puhuttiinkin tuosta, että onko siitä sitten 10 vai 20 vuotta, niin välillä vähän vaikea hahmottaa. Kyllä, joo. Ja kyllä sitten niitä keikkoja on hirveän paljon nähnyt, mutta sillä tavalla, että semmoisia hetkiä, mitkä on oikeasti säväyttänyt, niin on ollut kyllä
Joo. Yksi niistä mieleenpainuvimmista. Tämä on hyvä. Tässä tuli itse asiassa tuo Jasminin kanssa ruisrokki puheeksi ja se jotenkin, se on tietysti, sit kun siellä sattuu olemaan se hyvä kesäpäivä, niin se on niinku täydellistä siellä ja nimenomaan tämä merituuli ja kun se meri on siinä läsnä. Niin. Kyllä, joo. Ja toi oli itse asiassa hyvä pointti toi. Mä en ole ihan samalla lailla välttämättä ikinä ajatellut, mutta toi ravintolakokemusvertaus, niin kyllähän se vaikuttaa tosi paljon, että mikä se niinku, kenen kanssa oot siellä ja mitä siellä muuten on tapahtunut ja onko muuten niinku energinen fiilis ja kaikkea, että kyllä. Että se voi olla jonkun mielestä joku keikka tosi hyvä ja jonkun mielestä keskinkertainen just näistä syistä. Ja sitten se yleensä niin kuin en tykkää melkein kategorisesti koskaan festarikeikoista siis siinä mielessä, että se on niin kuin hirveän ahdasta ja semmoista aika tunkkaista meininkiä, plus sitten siellä on aina joku häröilijä, joka niin kuin heiluu sillä tavalla, että sun pitää vähän olla niin kuin valmiina siinä, että tuleeko sieltä jotain niin kuin ylimääräistä raajaa. Tuoppia niskaan tai jotain muuta. Se, tosi moni hyvä keikkakin on mennyt vähän siihen sitten, että tavallaan että ei pysty keskittymään täysin siihen, että toki tälleen vanhalla setämies-iällä niin tykkää nykyään istua sitten jossain kulttuuritalossa. Mua naurattaa, kun tänään viimeksi aamulla käytiin keskustelua yhdessä WhatsApp-ryhmässä festarikeikoista ja mä olin just sillä, ei kun itse asiassa oliko eilen, mutta mä oon ihan konahtanut festareihin, koska sä et ikinä tiedä ensinnäkin se, että se voi olla se soundi tosi outo sille bändille, kun ei niitä tietysti pystytä samalla lailla hioon niin kuin heidän niin kuin yksittäisellä keikalla. Sitten se voi olla, että jos sä oot siellä jo 6 tuntia seisoskellut, niin sä voit olla ihan loppu jo. Kyllä. Ja vaikka sä oot odottanut sitä jotain bändiä, niin sä oot jo siinä vaiheessa silleen, että ei hitto, että nyt on niin huono fiilis tähän. Ja sitten noi kaikki muut jutut. Ja just toi, että kyllä. Mikä korona-ajasta jäi vähän itselle, että mä tykkäsin silloin, kun kaikilla keikoilla oli tuolit. Aivan, joo just näin. Saisi olla aika uskomaton artistikautta, jaksaisi nyt lähteä teltassa 3 päiväksi. Joo, siis. Joo, ja siis tämä itse asiassa tuli, kun kaveri heitti, että pitäisikö tehdä sellainen nuoruus muisteluhomma, että mennään isolla hyvällä porukalla ja nukutaan kaikki teltoissa, niin mä olin silleen, että mä en oikein suostunut tuohon edes 2003, niin ehkä 2024 vielä vähemmän, että nyt kun on vähän silleen, että aikaisemmin oli se, että halusi sieltä festareilta hotelliin nukkuu, niin nyt haluaa kotiin nukkuu, kun ei riitä se hotellinkaan tyynyt, että menee koko viikkojen pilalle. Mä en tiedä, mikä on seuraava askel tästä sitten. Sepä se. Samalla myös vähän surullista, mutta tavallaan myös tämmöistä vähän ikääntymisen. Joo, mutta aika kutakin, että kyllä muistaa, että jossain festarilla nukuttuu autossakin tosi huonosti ja kaikkea. On, joo. Mikä silloin oli ihan fine, mutta ei nykyään. Nykyään ei ole valmis uhraan sitä kaikkea. Joo, kuten Anssi sanoit, niin noita live-kokemuksia on kyllä aikamoinen läjä ja jotenkin niitä on jotenkin vaikea arvioidakin, tai sitten sitä aina rupeaa miettimään jotenkin, että mitä siinä on muuta kaikkea tapahtunut ja noin. Ja vaikka tässä tulee ehkä pientä toistoa yhteen toiseen jaksoon vähän eri kategoriassa toin kyseisen bändin, niin mä haluan tässä nostaa War on Drugsin ja biisinä Strangest Thing, eli jos nyt miettii sitä koko levyäkin, niin mulle niin kuin tosi tärkeä niin kuin albumi, ja ehkä se, mikä tässä on niin kuin keikkakokemus, on se, että mulla oli joskus, niin kuin, mulla on paljon sellaisia bändejä, mistä mä tykkään tosi paljon, mutta sitten välttämättä kaikki kaverit tai ei löydy ikinä sitä, että se olisi jollekin selleen yhtä iso asia. Että mä oon sellainen, että olisi siisti mennä tuonne keikalle, niin joku on se, että no, olisi ihan siisti nähdä, mutta no, katsotaan. Ja sitten on monesti jäänyt menemättä jollekin keikoille sen takia, ja mä oon sitten harmittanut. Ja sitten sitä kautta, kun mä oon tuossa podcastissakin puhunut, että kun mä olin vähän reissuhommissa, ja sitten tuli vähän väkisin se, että joutui tekemään yksin asioita. Että kun oli yötä hotellissa, niin kävit yksin syömässä jossain raflassa, tai sitten tuossa puhuttiin, että yksin käynyt leffassa, mikä on tosi siistiä jotenkin, ja jotenkin vielä ihan super niin kuin luontaista, niin sitten mä jotenkin jossain vaiheessa olin sellainen, että miksei mä vois käydä yksin keikoilla. Että ei mun tarvitse tavallaan, tai että mä voin rakentaa sen, mitä siinä ympärillä tapahtuu, niin kuin siihen, että mitä mä tekisin yksin. Niin siitä tulee ehkä tämä kokemus, koska tämä oli Helsingissä
nyt täytyy oikein kaivaa muistoja, että olisikohan se ollut 22 syksyllä. Ja sitten mulla on pari kaveria, jotka tykkää bändistä, mutta sitten lapsi, perhe, arki ja tää oli taisi olla joku maanantai tai tiistai, niin kuin todella niin kuin surkea silleen, niin no mulla oli sitten silleen, että mä sain silleen, että oli duunihommia Helsingissä ja sitten mä otin siitä hotellia ja ajattelin, että no mä ostan anyway-lipun, että ne tulee messiin, ketkä tulee ja jos ei kukaan muutu, niin mä rakennan sitten siihen yksin jonkun päivän ja sitten mä muistan, mä lopetin sitten duunitkin vähän aikaisemmin ja kävin silleen perus vähän shoppailemaan ja jossain museossa ja sitten kävin ottaa vähän lepiä hotellissa ja sitten menin katsomaan tätä keikkaa ja se oli jotenkin tosi siistiä. Mä muistan, se oli siinä Helsingin jäähallissa ja siitä oli tehty se semmoinen black boxi, että siellä oli niin kuin nämä vedetty se silleen, että ei katsomoita näkynyt ja sitten mä olin vielä semmoisella asenteella siinä, että ihan sama minkälainen tavallaan niin sanotusti soitannallisesti tämä keikka on, niin tästä jää hyvä fiilis ja tollaan ja sitten siellä yksin tuli fiilisteltyä, oli tosi kova keikka ainakin omilla mittareilla, että semmoinen niin kuin hyvin sellainen, mä en ollut siis aikaisemmin ikinä nähnyt War on Drugsia ja se oli vähän sellainen bucket listi homma, niin sitten jotenkin kun katsoi jotain livejä YouTubesta, niin just sellainen fiilis, mitä niinku odotti. Ja sitten mä muistan senkin vielä, mä olin sitten siinä vielä, mulla on aina tällainen, että jos me ollaan jossain tapahtumassa, jossain keikalla tai jossain museo tapahtui, esimerkiksi Helsingin Biennaalissa oltiin joskus, ja sitten mä oon aina silleen, että mä haluan ostaa sieltä tämmöisen paidan muistoksi. Sitten mun vaimo on aina silleen, että et osta, että se on, tiedätkö niin kuin vaatteita muutenkin, ja et nyt osta taas jotain paitaa, ja sä et edes tarvi sitä. Ja sitten mä muistan vielä ajatelleeni tätä asiaa silleen, kun mä menin sen keikan jälkeen, ihan tiedätkö ylpeänä sinne ostaa se kiertuepaidan, ja silleen, niin, että Sony on himas, sä et pysty tekemään tälle asialle mitään. Mä ostan 2 paitaa tällä kertaa. Joo, just tää, mua nauratti se hetki siinä jotenkin, kun mä mietin että nyt mä oon yksin täällä, mä saan tehdä mitä mä haluan. Mutta ehkä tässä tämän taustallakin oli se, että sulla oli semmoinen paineeton, tiedätkö, keikka. Just ei tarvitse kellekään vastata mistään ja pystyy oikeasti keskittyä siihen musaan eri tavalla. Nimenomaan. Joo, ja siis se just oli, että ja sitten kun siihen asennoitu silleen, että mä tein asioita ennen sitä keikkaa ja sitten kun mä tiesin, että kun se keikka loppuu, niin mä menen tyyliin nukkuu. Niin sitten se oli paljon siitäkin, että miten siihen asennoitu ja oli tosi siisti keikka ja niinku tää on jotenkin onneksi tein sen, koska näistä ei ikinä tiedä, koska sitten jonkun tämmöisen bändin näkee livenä, että se on kuitenkin aina vähän sattumusten summa sitten loppujen lopuksi. Ja mulle toi koko bändi on jotenkin tosi tärkeä, mä sanoinkin siitä tuossa yhdessä jaksossa, että mulle ei ole hirveästi sellaisia rockbändejä, mitä mä niin kuin kuuntelisin niin kuin tosi paljon, mutta tää on niin kuin sellainen, ja toi koko Deeper Understanding-levy on niin kuin ihan siis helposti itse, jos joku kysyy multa, että mikä on maailman paras rockbändi, niin mä vastaan War on Drugs. Sitten mä oon silleen, että en mä edes tarvitse kuunnella mitään mielipiteitä, että jos joku on toista mieltä, niin se on ihan ok. Miten sun tämmöinen eriytyminen niin kuin sitä hip-hop-hommasta nuorena lähti muihin genreihin? Se lähti, siis täytyy sanoa, että se meni ehkä vähän niin kuin tuommoisen niin kuin nu metallin kautta. Sehän, tai sanotaan, että skeittipunkki ja nu metalli oli ne, että kun sitten se tuli ehkä yläasteen aikaan, kun tuli kaikki noi Kornit ja Limp Bizkit ja kaikki tällaiset, niin sitten se niinku tuli sitä kautta ja sitten on niinku paljon ystäviä jo oli siihen aikaan, niin kuin te soititte, tiedätkö, monilla oli just joku bändikämpä jossain autotallissa ja sitten oli tapana joskus, että hengataan vaan siellä ja tyypit soittelee ja tälleen, niin sitten sitä kautta oppii ehkä vähän taas semmoista niinku uutta jotain genreä ja uusia, että mulla on ehkä tullut, ehkä voisin just sanoa semmoisen polun, että on ehkä just se Korni, Limp Bizkit, kaikki tällaiset, sitten on tullut
vähän tommosia jotain raskaampia juttuja. Ja sitten sen jälkeen on ruvennut sitten tietysti olen sit siinä iässä, että on tavallaan myös halunnut kuunnella kaiken maailman juttuja. Ja ehkä jossain kohtaa vapautui siitä, että ei tarvitse sellaista ns. Niin kuin esikuvaa, joka niin kuin joku vanhempi kaveri tai joku isoveli, isosisko tai vastaava. Että... Niin, ja kun se oli siellä Ysärin lopulla kuitenkin jotenkin vielä vähän silleen ahdistunutta monessa eri genressä, että jos sä kuuntelit punkkia, niin et sä ei ole ok kuunnella räppiä ja päinvastoin, vaikka ne on tosi lähellä niin kuin tavallaan asenteellisesti toisiaan ne musat. Ja sitten just se, että jos sä kuuntelet rockia, niin sit sä kuuntelet rockia ja sitten ne rockarit oli usein, että mitä toi puhemusa on. Ehkä tämmöistä perussettiä, mutta sitten siitä ehkä kun kasvettiin yli, niin... No, kyllä miettii itseensäkin joskus niin kuin varmaan 20-vuotiaana tai 19-vuotiaana, että mitä ärsyttävää on ollut varmaan niin kuin puritaani jonkun musan suhteen, että jos et sä käy täällä YO-talon Alternative Nightissa, niin sä oot ihan idiootti. Nimenomaan, siis just tämmöisiä. Se on tosi hyvä, että siitä niin ja se itse asiassa, sitten onneksi niin kuin jotenkin mä oon siitä ollut aina itsessä tyytyväinen, mikä liittyy sitten enemmän hip-hoppiin, että kun silloin oli vähän se, että oli semmoinen mainstreami versus UG-hip-hoppi, että puhuttiin niinku semmoista reppuräppäreistä, niin sit mä olin jotenkin silloin tosi avoin kuuntelemaan kaikkea hip-hoppia, niin sit mä en ole jäänyt mistään paitsi silleen, tai on tyytyväinen, että kun mä muistan, että joku tyypit oli silleen, että no, että jos mä kuuntelen niinku tyyliin jotain mainstreamit Jay-Zitä, niin en mä voi sit kuunnella jotain UG-poppua tai tälleen, että tämmöisiä nyt perus niinku nuorena ehkä vähän haki kaikkia asioita. Niinpä, just näin. Mut sit on avoimempi nykyään ja näin, ja toki sitten löytää paljon enemmän myös uutta musaa, ja toki sitten löytää myös niitä musaa, mitä on silloin missannut. Niinpä, just näin. Kyllä. Joo, monen asian kanssa on tullut sillä tavalla, että hetkinen, että tämähän meni ihan ohi, että tämä on tosi kovaa kamaa. Kyllä. Joo, ja mä itse asiassa nyt tässä tarinoidessa tuli ehkä mieleen sellainen yhteys, että mä oon jotenkin aina tykännyt niin kuin Bruce Springsteenistä. Ja se oli sellainen, mitä isäkin on kuunnellut silloin, kun on itse ollut lapsi. Ja sitten se yhteyshän on monessa muussakin paikassa luotu War on Drugs. Vähän samantyyppistä, tämmöistä niin kuin jenkki niin kuin työväen, sen tyyppistä musaa. Niin se varmaan on ollut tietysti yksi syy, miksi tämä on. Siemen on kylvänyt. Nimenomaan sitten tämä on saanut sen niin kuin kukoistaa, mutta ei mitään edelleen. Suosittelen kaikille, jos oot missannut War on Drugsin, niin erityisesti tämä Strangest Thing-kappale ja kaikki monet muukin tällä levyllä, niin toimii kyllä. Joo, mennään kategoriassa eteenpäin ja kolmantena kategoriana meillä on tällä kertaa Goat Crepa-biisi, eli tämmönen Greatest of All Time pailuhommia. Mitäs Anssi, mitäs bilehommat lähtee, millä biisillä? Joo, tämä on Mayer Hawthorne Long Time-kappale, 2012 vai 2013 julkaistu levy. Tämäkin itse asiassa nyt taas ammun jalkaan itteeni, että tämä albumihan varsinaisesti, niin kuin puhuttiin, on aika keskinkertainen muuten, että kyllä, mutta tämä yksi biisi on ihan maagisen hieno. Ja tässä on tosi vahvat muistikuvat nimenomaan niihin omiin DJ-ajan sinne kultakauteen. Silloin klubilla pidettiin tosiaan ne toisto-opiskelijabileet, ja tämä oli ihan niin kuin oma semmoinen S-biisi kyllä, mikä sai aina porukan syttyyn, ja tässä on jotain semmoista niin kuin universaalia, niin mahtavaa rumpupassotyöskentelyä, että tämä on siis semmoinen, mitä on monissa muissakin yhteyksissä, missä ihmiset ei vaikka tiedä biisiä, että tämä tarttuu niin helposti ja lähtee silleen oikeasti niin kuin tanssittaan. Ja tässä tulee aika hyvin se mun aikanaan niin kuin biisivalinta DJ-touhussa, niin mulla oli semmoinen mielikuvaharjoittelu, että mä kuuntelin biisiä ja pystyin kuvitella, että siinä on semmoinen yleensä nyt nainen, joka tanssii niin kuin helvetin hyvin. Että pystynkö mä kuvittelemaan, että se niin kuin tavallaan pystyisi liikkua tämän biisin tahdissa. Aivan. Jos se niin kuin sen vibe-checkin läpäisi, niin se meni levylaukkuun sitten niin sanotusti. Mutta sitten toki nyt näin, että mitä varmaan mennään tuossa noissa Feel Good-hommissa muissa, niin kaikki biisit ei voi olla myöskään bängereitä. Ei voi. Se on välillä pakko sitten niin sanotusti vähän himmailla. Joo, ja se on just, tämä DJ-yhteys tässä meillä vahva, niin siinä on myös se taito, että missä välissä sä himmailet. Kyllä. Sehän on
sehän on paha, jos se tanssilattia on koko ajan täynnä ja sit sä tiedät sen, että nyt on pakko painaa joku ehkä vähän kevyempi välillä. Se on juuri näin, että se on pakko tappaa, että sä voit kasvattaa sen uudestaan sitten kanssa. Että ja silloin muistan niin aloittelevan DI:nä, että se olikin semmoinen muistan aina semmoinen luontokuva ja vertaus, että nyt ne tanssii tuolla, että nyt ei pidä mitenkään päästää niitä pois kiikarista, että niin kuin pitää tehdä kaikkeensa, että tämä sama meininki jatkuu. Mutta Kyllä. Ja se nimenomaan, että mikä tässäkin biisissä on, siinä on siis tosi smoothi toi Rodesi sähköpiano, mikä kantaa tässä, ja sitten nimenomaan se on niin kuin semmoinen elävä basso, että se mikä niin kuin itselläkin se DI-kulttuuri lähti semmoisesta niin kuin 60-70-luvun soul funk hommasta, että siinä tarvii olla se semmoinen tietty niin kuin mielenkiintoinen juttu, että siinä on se joku kitara tai ties mikä sitten, mikä niin sanotusti kerää sen huomion sitten, että semmoiset niin kuin mun mielestä tosi hienot niin kuin DI-hahmot, mitä itse aikanaan silloin katsoi ylöspäin, niin ne pystyi valitsemaan sellaisia biisejä, mitkä saattoi olla ihan täysin tuntemattomia porukalle, mutta mitkä oli semmoisia niin maagisen semmoisia hypnoottisia, että niin ja se heti niin kuin ottaa sen kyllä, juuri näin, että niin porukka vaan niin kuin ei pysty olla silleen käytännössä, että ne ei niin kuin lähtisi siihen mukaan, että muistan joskus aikanaan Flow-festivaalilla oli Cosmo Baker, mikä veti myös semmoisen setin, että yhtään biisiä en tuntenut, siis jotain muutama, mutta semmoisia kanssa niin maagisen miksattuja ja silleen niin kuin valittu se selektio siinä, että se toimi niin saakeli hyvin. Että. Se, siis toi on kyllä usein, varsinkin niin kuin nykyään DJ-hommia ehkä varsinkin joissain tapauksissa vähän niin kuin aliarvioidaan tai silleen, mutta kyllä siinä on tietyt jutut, mikä luo sen, että kuka on niin kuin hyvä DJ tai onko sä hyvä DJ ja tolle, että se on ensinnäkin se on yllättävän rankkaa miettiä niitä etukäteen just silleen, että jos sä mietit, että nyt mulla on timanttinen settilista, niin se voi olla, että ei ketään kiinnosta. Kyllä, joo. Ja sit sun täytyy myöskin elää siinä mukana, että jos sä oot painanut ne 5 biisiä menee, mikä sä ajattelit, että toimii varmasti ja sitten ne ei toimi, niin sun täytyykin jotain, tiedätkö, vähän sen yleisön mukaan muuttaa sitä sun settiäs. Ja ehkä nykyään se on vielä jotenkin helpompaa, mutta silloin vielä kun raahattiin vielä vinyyleitäkin tuossa ja niin kuin tolleen, niin ei sulla välttämättä ollut. Sä olit niin kuin luonut sen settilistan jonkun perusteella, että sä en pysty mitään 500 vinyyliä ottaa mukaan ja tälleen, niin sitten se on vähän silleen, että sit sun täytyy niin kuin aika hyvin luottaa siihen. Kyllä, joo. Ja on sitten sillä tavalla niin itse ajatellut sen aina niin, että sitten niin kuin oikeasti, kun mennään niin kuin esiintymään DI:nä, niin se DI ei ole semmoinen niin kuin tavallaan jukeboksi kuitenkaan, että totta kai nyt saa aina toivoa ja näin, mutta jotenkin itse nyt pelasi tosi paljon niiden vinylien kanssa, että yleensä toiveita ei pysty edes toteuttamaankaan sitten. Niin, nimenomaan. Joo, ja siis mä itse asiassa kanssa luokittelen vähän eri lailla noita DI-keikkoja, että on sellaisia DI-keikkoja, mihinkä mä menen enemmän esiintyä, ja sitten sinne enemmän, että mä tiedän, että mä menen soittaa niin sanotusti taustamusaa, mutta senkin voi tehdä hyvin ja semmoisella hyvällä viballa. Juuri näin. Että kun vaikka, siis oli viime perjantaina Kauppahallissa, oli sellainen iltahallitapahtuma, oli siellä soittelemaan musaa, niin tiesin etukäteen valmistautua siellä silleen, että ei jengi tule tanssiin siellä, mutta ne voi saada sen, tiedätkö, kun ne on siinä 8 asti, niin mun täytyy luoda se hyvä vipa, että jos ne lähtee siitä johonkin, niin, tai että miten mä itse haluaisin, jos mä menisin tolleen. Ja sitten se on taas eri asia, jos mä menen sitten soittaa johonkin yökerhoon, niin se on täysin eri keissi, ja sen takia noita siisti tehdäkin erilaisia juttuja. Sepä se. Ja kyllä sitten ainakin aikanaan ja edelleenkin, että sitten on taas semmoisia hahmoja, että melkein ne soitti mitä tahansa, ne pystyy saamaan kaiken niin kuin silleen tosi cooliksi, että okei, jos tämä soittaa ton, niin sitten tämä on se juttu ilmeisesti. Status on saavutettu, niin sen jälkeen lähtee mikä vaan. Sepä se, sitten siinä tulee ehkä just se, että nimenomaan tuo, että jos tämä DJ soittaa ton, niin kyllä mä tätä voin sitten tanssia. Ja vaikka tiedätkö, tässä voi pelata vähän semmoiseen guilty pleasure-hommaan, että onko tämä ok tykätä tästä. Itse on siis silleen, niin kuin mä oon vähän vaikea ihminen tälleen niin kuin itse juhlijana, että kun mä en niin kuin vaan pysty ehkä syttyyn semmoiseen niin kuin ns. Huonoon musiikkiin nyt, quote tässä nyt hyvin vahvasti, mutta tarkoittaa, että mä ihailen semmoisia ihmisiä, jotka pystyy heittäytymään siihen johonkin. Jätän nyt sanomatta, niitä voisi olla, mutta sillä tavalla, että jotenkin ehkä se on se niin kuin vielä sen pieni puristiasu jossain sisällä silleen, että jos ei oikeasti ole semmoinen niin kuin biisi, että nyt niin kuin lähtee. Joo, kyllä se on, kyllä mä sen samaistun sen verran, että ei se helppoa. Niin, kyllä, joo. Että kyllä se on erityyppistä. Sitten varsinkin, no tietysti sitä ehkä, kun sitä itse on tehnyt niitä DJ-keikkoja ja ajattelee sitä silleen vähän niin kuin pöydät toiselta puolelta, niin sitten välillä voi olla vaikea samaistua niihin muka huonoihin biisiin tai semmoisiin niin kuin
geneerisiin juttuihin, Juu, sepä se. mutta se on siistiä, jos vaan jengi pitää hauskaa. Niin, nimenomaan. Se on tosi ihailtavaa. Se on hieno joskus vaan katsellakin, ettei vaikka itse edes haluaisi tanssia, vaan siistiä nähdä, kun jengi bailaa. Joo, ja tässä on sama kuin niissä festarihommissa. Että. No, niin, nimenomaan, että se on vähän se kokemus ja kaikki mitä muuta siinä tapahtuu. Joo, juuri näin, sepä se, että voi vähän niin kuin jo silleen bounceta sivussa. Niin jep. Mutta tää oli hyvä, koska tää on vähän, mä sanoin, että mä oon kanssa tätä biisiä kyllä kuunnellut ja varmaan joskus soitellutkin. Mä sanoin, että tuosta kannesta tunnistin taas heti, että kyllähän mulla tää vinyylikin on ollut. Ja just mietin sitä, kun sanoit, että sä olit kuunnellut tämän koko levy ja se ei välttämättä ihan ollut yhtä kultainen muisto kuin tää biisi, niin mä mietin, kyllä, että katsotaan, jos mä sen kuuntelen, mutta ainakin tää pitää laittaa parille soittolistalle. Tuosta unohtunut täysin toi jotenkin toi hyvä biisi. Heitä femmat. Heitä femmat. Heitä femmat. Heitä femmat. Heitä femmat. Heitä femmat. Joo, meikän Greba-hommat menee vahvasti tuohon DJ, tai yhdistyy tuohon DJ-hommaan silloin kun näitä vähän käytiin läpi, että mitä kategorioita otetaan, ja sitten sä heitit toi just, että niinku voisi peilata vähän kuin DJ-jutun kauttakin, niin tuli ihan saman tien mieleen tämä kyseinen bändi ja biisi, eli Major Lazer ja Watch Out for This, onko jopa suluissa joku Boom My Yeah biisi, niin tää menee kyllä niin vahvasti sinne, mullakin on sellainen DJ-historia, että mä joskus 2002 varmaan ostin joku levarit jollain kesätyörahoilla ja sitten on kotona ehkä jossain koulubileissä vähän soiteltu vinyyliä ja jotain CDtä sun muuta, mutta silloin ei tullut tehtyä mitään semmosia, koskaan sit mitään niin sanotusti oikeita keikkoja ja sitten se lähti silloin, mulla on aina ollut ne levarit ja mä oon aina vinyyliä kerännyt ja sitten mulle tuli yksi, tuossa silloin aikanaan 03 kävi sellainen tyyppi nimeltä Henkalle morjesta, jos saatut kuunteleen ja sitten me niinku fiilisteltiin usein niinku, kun mulla söi siellä vinyylit ja sitten niinku tätä DJ-hommaa. Ja sitten mä silleen joskus sitten sanoin, että joo, mä oon niinku tämmönen makuuhuoneen DJ ollut. Ja sitten se oli silleen, että sitten joskus tuli, että hänellä oli niinku tämmönen soittoslotti, se oli silloin nimellä 931 toi Kersaaressa oleva kuppila, nykyään eri nimellä, mutta sitten oli sillä, että haluaisitko tulla sinne hänen kanssaan, että siitä ei saa mitään rahaa, että niinku jotain perusjuomaa ja safkaa, että soitellaan, niinku, että hänellä on semmoinen ysäri hip-hoppi homma, että kun mä olin sanonut, että mulla on paljon semmoista musaa ja sitten mä olin, totta kai ja sinne sitten silleen, tai se ehkä joku 2012, niin kun mä oon oikeasti kunnolla ekaa kertaa soittanut varsinkaan missään Tampereella ja se oli ihan super hauskaa, sitten mä olin siellä uudestaan ja vähän aloin enemmän reenaan DJ-hommaa niin kuin muullakin kuin pelkästään hip-hopilla, että mä olin aika pitkälti ollut sellainen niin kuin hip-hop DJ. Joo. Ja sitten Henkka silloin sitten aukesi Tampereelle johonkin niihin aikoihin tuohon entisen Grooven tiloihin Roska ja sitten Henkka oli sillä, että pitäisikö meidän sinne yhdessä keksiä joku tämmöinen kuukausittainen klubi, että voisi niinku myydä sen, tarjota sen sinne ja sitten me kehitettiin tällainen klubi kuin Roskasakki ja ja tää niinku menee vahvasti sinne, koska sitten tuossa just kun puhuttiin tästä, että on roudattu niitä vinyyleitä, niin muistan, että mulla oli tästäkin vinyyli ja mulla oli niinku silloin periaatteena pitkään, että mä soitan vaan vinyyliä. Henkalla oli jo sitten niinku Serato, mutta mä olin sellainen, että joo, voi siitä soittaa, ettei mua se haittaa, mutta mä soitan vaan vinyyleitä. Kyllä. No kyllä sitä jonkun aikaa jakso, mutta sitten kun olit marraskuussa Loskassa rempinyt niitä levylaukkoja tuo kotiin joskus 4 yöllä, niin kyllä siinä tuli mieleen, että kai sitä voisi vähän digiäkin soittaa. USB-tikku ja sama asia. Ja tämä biisi on jäänyt sieltä, siellä oli semmoisia tiettyjä biisejä, millä sai aina niinku tanssilattia räjähtää, ja tämä on yksi niistä. Ja tässähän on ihan jälleen kerran taas todella siisti musavideo ja ihan amazing tanssimuoveja tossa. Ja tossa oli hyvä, kun puhuttiin vähän tuossa sun biisin kohdalla tässä mikkien ulkopuolella siitä, että miten niinku suomalaiset on tottunut tanssiin ja sitten tämmöinen niinku Jamaika-meininki, niin mä muistan Roskasakista yhden semmoisen loistavan hetken, kun mä vielä
siinä oli ollut vähän sellainen niin kuin, ei mikään super kuuma ilta ja silleen, ja sitten sit mä sain siinä jonkun hyvän nostatuksen ja paukutin tämän biisin soimaan, niin siellä oli tiiäksä joku vaihtariporukka, just jotain, en tiedä mistä ne oli, mutta selkeästi ei ollut suomalaisia, joku 4 tyyppiä, ja tanssi ihan niin kuin poikkeuksellisen hienosti tämän biisin, ja jotenkin jäänyt verkkokalvoille se semmoisena highlightina tästä, ja sitten tämä on myös sellainen, tämä on myös just jäänyt semmoiseksi, ehkä siihen aikaan sen kaveriporukan varsinkin vaimoja noi tykkäsi tanssia tätä, ja sitten itse siellä jotain, tiiäksä, perus koitti heilua, ei ihan lähde tuollaiset yhden jalan muuvit, mitä tuossa musavideolla, mutta joka kerta tästä tulee. Ja tämähän on tosi hieno jotenkin koko tämä Major Lazer-homma, että mä olin niin kuin Diplon tiennyt kyllä, että joka tässä ehkä vähän semmoisena pääveturina on, niin sen tiennyt, ja just sitä mulla oli se Diplo Florida-levy vinyylinä, ja mä tykkäsin siitä soundista, ja se oli vähän sellainen, että siinä oli vähän sellaista, tiedätkö, taas yhdistetty eri lailla jotain ehkä genreä, että se oli vähän semmoista niin kuin hip-hoppia, vähän semmoinen kaiken näköistä. Ja sitten kun tää tuli, varsinkin tuli se eka levy näiltä, tämähän taitaa olla se toka tää, missä tää biisi on, niin tässä oli taas sitten silleen, että mä oon niinku tykännyt regeestä ja erityyppistä. Me jotenkin tässä saatiin nivottua hyvin yhteen monta genreä. Niin joo, itse muistan myös kyllä vahvasti just nämä Major Lazer ja Diplo-hommat kyllä tuolta ajalta, että oli myös kovasti soitossa kyllä. Joo, ja sitten tässä on just jotenkin tosi hienosti, mikä mua aina musassa myös kiehtoo, että luodaan tietyllä tapaa, että semmoinen konsepti, että tästä huomaa, että tätä ei tehty niinku mitenkään väkisi, että niinku tavallaan se ne levyn kannet on semmoiset tietyt, siinä on tavallaan se semmoinen hahmo, mikä on sitten näissä musavideoissakin niissä, mikä on tehty sitä animoidusti niin kuin toistunut. Ja sitten mä itse asiassa katoin tuossa, miten tämä nyt sopii vielä hyvin siihen, kun just tuossa, kun sun kanssa oltiin puhuttu näistä kategorioista ja näistä, niin sattui tulee YouTubessa vastaan sellainen, onkohan niin kuin joku Architectural Design-kanavan, mikä tekee tämmöistä julkisten kämpistä. Niin oli tehty Diplon Jamaikan tämmöisestä, Diplo on rakentanut Jamaikalle tämmöisen ihan jäätävän mansionin, ja että silloin niin kuin se puhui siitä, että silloin tavallaan ne jäänyt semmoiset tietyt juuret sinne niin kuin varmaan näiltä ajoilta, tai mä en tiedä mikä se taustatarina on. Mutta siinä vaiheessa, jos seinät voisi kertoa tarinoita, niin saattaisi olla pari repussa. Nimenomaan, niin jotenkin tosi siisti se, että tavallaan ei mitenkään päälle liimatusti on niin kuin Diplo jotenkin sulautunut tuohon jotenkin tuohon. Joo, vaikea kuvitella soundiin. Kyllä, että tässä olisi ollut semmoisia niin kuin levyyhtiön setien laskelmointua. No ei ainakaan siltä vaikuta. Tämä breikkaa isosti. Niin, että enemmän tulee semmoinen fiilis, että Diplo on tutustunut johonkin jamaikalaiseen tyyppiin ja sitten ne on ollut sillä, että pitäisikö tehdä musaa. Kyllä, joo. Semmoinen viba tuosta jää ja siistejä soundeja, kova bilemeininki. Ei siinä. Just näin. Heitä femmat. Heitä femmat. Heitä femmat. Ja näin siirrymme 4. kategoriaan, joka tällä kertaa on Feel Good biisi. Mikäs on Anssi Feel Good meininki tänään? Tällä kertaa tähän valikoitu Fleetwood Mac ja Everywhere-kappale ja tämä oli sitä, oliko se 81 vai 2 vuoden toi Tango in the Night-levy, mikä siinä on muitakin huikeita biisejä, mutta tämä on myös ehkä sitä musikaalista kasvamista, että mä muistan vieläkin, niin tuli joskus Ysärillä tuli sellainen tämmöinen 80s joku tämmöinen kokoelma, ja sitten siinä oli näitä kasaribiisejä, muista oli Fleetwood Macinkin Little Lies sun muut siinä, muistan silloin kuunnella, että hyi hitto, minkä kuulostaa, että ihan paskaa, että niinku ihan hirveätä soundia, että en koskaan tule tykkään tällaisesta, ja sitten se huomaa ehkä sen ikääntymisen tai jonkin sen kypsymisen, että sitten kun alkaa sormi napsuun auton rattiin AOR:n tahtiin, niin tietää, että on saavutettu joku kulminaatiopiste, mutta onhan nämä siis silleen niin kuin kans taas kerran niin kuin parhaimpia asioita, mitä 80-luvulla on tehty meilläkin nämä Fleetwood Macin uuden tulemisen hommat, ja itselle ehkä Fleetwood Macissa on 2 bändiä, että sitten vielä se blues-osasto, mikä oli se 60-luvun juttua, mikä on myös tosi kovaa kampetta kyllä, mutta ei ton parempia pop-biisejä ole. Niin kuin tuossa puhuttiinkin, että tämäkin on niin kuin tosi tämmöisistä niin kuin yksinkertaisista aineksista rakennettu, mutta siis silleen niin kuin maagisen hienosti
kyllä tuotettu ja toteutettu, että tämä on biisi, mikä toimii aina. Tämä oli joku vuosi mulla Spotify 1 kyllä kuunteluissakin kyllä sinänsä. Ja tämä on myöskin semmoinen ehkä itsellä kanssa ollut sitä aikanaan niin kuin DJ-käytössä kanssa, että on semmoinen tiettyyn hetkeen, kun on silleen pitää pikkusen himmailla ja saa semmoisen niin kuin rakkauden ilmapiirin sitten kuitenkin säilytettyä sinne. Semmoinen, niin, että tässä voi käydä röökillä tai vähän halailla tai vähän vetää silleen iisisti välillä. Joo, just niin se on näin, että se tunnelma säilyy kuitenkin tosi hyvänä. Hyvät viivat kaikkinensa. Kyllä. Joo, siis on toi koko Fleetwood Mac aika semmoinen feel good bändi. Ja sitten se, mikä niissä on just siistiä, niin kuitenkin aika monipuolista. Että jotenkin eri vuosikymmeniltä, tai silleen, että ei ole vaan, mäkään en niin kuin muista jostain tietystä ajasta, että tässä ja mä itse asiassa toinkin ton Dreams-biisin joskus tuossa, taisi olla ihan eka Heitä Femmat -jakso, niin se on semmoinen itselle. No itse asiassa tässä hyvin menee, koska silloin vieraani Mikke toi Feel Good-kategoria ja mä heitin sen Fleetwood Macin biisin ja nyt ollaan samoilla jutuissa ja kategorioissa, niin kyllähän tää on kovaa kampetta. Tuossa kun puhuttiin, niin tää oli nyt ehkä eka semmoinen biisi, minkä musavideo ei ollut kyllä vakuuttanut niin paljon. Että. Joo, siinä oli niin kuin puhuttiin, että ei ollut silleen, että oli koettu vähän liikaa. Että nimenomaan. Selkeästi laitettu taaloja kasaan kyllä, mutta lopputulos on vähän tommoinen korni kyllä. Jep. Joo, onko sulla jotain, semmoinen tulee aina näistä feel good -hommista mieleen, että tuleeko joku tietty hetki, joku yksittäinen hetki mieleen, kun olet joskus kuunnellut tätä, että olisi ollut sellainen? Tulee. Siis tästä biisistä niin kuin muistan itse asiassa varmaan niin kuin tämänkin biisin on tiennyt, mutta silleen, että tämän oikeasti on niin kuin tiedostanut isosti, niin oli ehkä just Mörön Lari soitti tämän joskus meidän noissa toisto-opiskelijabiisit, muistan. Silloin oli tosi hyvä fiilinki ja hienot valot ja kaikkea. Et se oli ehkä semmoinen niin kuin muistikuva tästä, mikä on sillä nyt mielessä. Niin siisti. Se on aina paras, kun jää joku sellainen. Mitä puhuttiinkin se nimenomaan, että ehkä just ne hetket, että jolloin kuulee jonkun biisin ekaa kertaa. Niin, että jos se on semmoinen oikeasti hyvä hetki ja sitten joku vaikka hyvä kaveri ja soittanut jossain iskän autossa jonkun biisin, että hei tässä on tämän bändin uusin biisi, kuuntelepa tää. Ja sitten sit se iskee heti. Joo, se on, just näin. Ja sitten toisaalta taas just se, että vaikka me tässä kuinka väriteltäisiin, että tämä on feel good -homma, niin joku voi mennä Spotarista kuuntelemaan ja olla sillä, että niin, sepä se. Että toinen on sitten kanssa, että sitten on tiettyjä hetkiä, kun kaikki musa kuulostaa ihan paskalta. Totta kai joo, ja se on totta. Ja se myös on hyvä tunnistaa sellaiset hetket, ettei me vahingossakaan sohaseen sitten sinne semmoisia biisejä, että ne menettää sen hyvän merkityksensä tai jotain. Muistaa niitäkin hetkiä, kun on asunut vielä porukoilla Nokialla ja sitten on mennyt Svamppiin ostaa jotain uusia levyjä ja sitten on tiennyt, että okei, nyt on iltapäivä, on vähän väsyttää ja vähän nälkää. Ei kannata nyt korkata tätä lempibändin uutta, että pitää ottaa se hyvä hetki, ettei vaan mene pilalle. En mä tollaiseen kyllä ole ikinä pystynyt. Itse asiassa mä just sanoin sulle tuossa, että miten musakuuntelu kokonaan on muuttunut. Nimenomaan tuli tuosta Svampista mieleen, kun siellä tuossa sanoin, että miksi nykyään ostan niin paljon vinyyleitä, niin syy on siinä, että ei ole niitä hetkiä, kun sä kuuntelet sen vinyylin niin kuin rauhassa. Joo. Että joko on sitten aina joku muu kotona ja tälleen tai muuta vastaavaa, niin se on aina se, että se täytyy se tietty hetki löytää. Kyllä. Mutta toi on kova, jos sä oot pystynyt viivyttämään niin, sitä. Ehkä muistan, tai ainakin siis nyt täytyy sanoa, että en muista välttämättä viivyttäneeni, mutta tiedostaneeni sen, että nyt ei oikeasti ole paras hetki korkata tätä hommaa, että sitten aikanaan tein nuorena poikana kanssa jonkin verran tämmöistä niin kuin levyarvostelut yhteen nettilehteen. Siinä muistan, että se meni kanssa sitten semmoiseksi, että se musasta katosi vähän ehkä itsellä se ilo siinä mielessä, että oli pakko keksiä jotain fiksua sanottavaa. Ja sitten tuli tosi semmoista niinku pakkokuuntelua, että mitä nyt semmoista niinku nokkelaa ja nerokasta nyt tästä voisi sanoa. Ja niin, että sä saat niinku itse tuotua arvostelijana jotenkin. Kyllä, sepä se, että se oli niinku, ei sopinut mulle kyllä siinä. Toi on paha. Mä oon sitä aina sanonut, että mä oon tyytyväinen, että mä en ole ikinä silleen ammatikseni tehnyt musiikkia, koska sit se muuttuu tosi paljon. Kyllä, joo. Tai ainakin mitä sit ystävät tai tutut sanoo, jotka toimii musiikin parissa ammatikseen, tai sitten artistit sanonut, että kun meet himaan, niin ei välttämättä tee mieli kuunnella musaa, kun oot 8 tuntia kuunnellut sitä työksesi. Kyllä, niin joo, just näin. Siinä on semmoinen tietty. Joo, sepä se. Tässä oli kans aikana ehkä silleen, kun tuommoisten
punkkihommien kautta niin kuin musaa alkanut silleen opetteleen, niin joskus silloin mietin sitä, että mä en halua liikaa opiskella musiikin teoriaa. Sama. Sen takia, että se säilyisi sellainen tietty magia, että se muistaa, että kun on pentuna katsonut sitä vaikka, että tullut Green Dayn Basket Case musiikkivideosta katsonut, että tuo on ihan sairaan hyvä kitaristi, että miten voi kuulostaa noin siistiltä silloin 9-vuotiaana ja sitten kun nyt tietää se, että no ei se nyt ollutkaan niin erikoista. Itse asiassa nyt palaan tuohon live-kokemuspiisiin, koska siellä War on Drugsin keikalla kävi niin, että kun mä olin lähdössä siitä, niin siinä oli jotain tämmöisiä tyyppejä, jotka oli silleen, että se toinen oli, että no oli hyvä keikka, ja sitten se toinen oli silleen, että no joo, että kyllä se niinku muutamassa biisissä vähän se kitara, niin ei se ihan lähtenyt se nuotti tai jotain. Ei ollut ihan vireessä siellä. Joo, ei ollut ihan vireessä. Ja sitten siellä itse asiassa kävi just silleen, että se siinä yhden keikan aikana sillä katkesi joku kieli, tai kun tuon biisin aikana katkesi kieli tai jotain, ja sitten se vähän sitä sääti, ja sitten se tyyppi oli silleen, ja mä olin niin kuin silleen, että vittu, onneksi mä en ole toi. Niin, nimenomaan, joo, sepä se. Ja sitten loppuviimein, kun miettii semmoisia hyviä live-kokemuksiakin, niin siinä on tavallaan joku semmoinen niin kuin yllättävä elementti. Joo, nimenomaan, sen takia se on live. Ja sitten niin se, että kyllä se asenne mulla pitäisi aina niin kuin liveihin olla se, että sä meet sinne silleen avoimin feel good mielin. Kyllä. Muuten siitä ei välttämättä sitä tule. Just näin, ja sitten sillä tavalla, että jos mennään vaan katsoa, että tämä soitetaan täydellisesti ilman mitään virheitä, niin. Ei se ole hirveän kiinnostavaa. En mäkään siis. Mä jotenkin musassa ja taiteessa tykkään siitä, että se on niinku haavoittuvaa se homma, että ei se aina ole juuri samanlaista. Näin, joo. Heitä femmat. Heitä femmat. Heitä femmat. Joo, meikällä Feel Good-hommat menee tällä kertaa, taisi olla vuonna 2021 julkaistu. Tämä nyt ei, tai no itse asiassa tämä ei virallisesti levy, tämä on enemmänkin EP, mutta tällainen erittäin jotenkin kiehtova ja mielenkiintoinen artisti kuin Pale J, ja biisi on Donny in Valdez. Ja tämä on tällainen hahmo kans, jotenkin kiinnostaa, tämä on aina tämmöinen punainen skimaski päässä, ja sitten mulla on niinku ollut tosi vaikea niinku yhdistää, että tässä on niinku, tällä on ihan törkeän siisti ääni, mutta mä en saa yhdistettyä sitä tuohon hahmoon mitenkään, ja siinä on joku hieno yhteys. Mutta tämä on siis, mä oon tästä lukenut, että tämä tyyppi on tälleen, että ihan opiskellut jotain jatsihommia, ja todella siististi niinku taas yhdistää semmoista hyvin hip-hoppi, jatsi-hip-hoppi, tämmöistä dreamy meininkiä. Et mä muistan, tää on tullut ihan, ainakin silloin muutama vuosi sitten ihan puskista tää artisti niin kuin itselle varmaan joku katsellut taas jotain suosituksia tai jotain, mutta sitten saman tien kun tää on tullut, niin, ja nimenomaan tässä on hyvin vahvasti tää koko levy, että tässä on vielä hauska, tai tää EP, että tässä on niinku, olisikohan tässä 4 vai 5 biisiä, ja sitten tää on tehty silleen, että tässä on nämä biisit, ja sitten siellä on perään nuo instrumentaalit, mikä on siisti, niin sitä on hauska kuunnella silleen, että kuuntelee sen alusta loppuun, että tavallaan tulee ton laulun kanssa, mutta sitten koska nämä toimii myös tosi hienosti nämä pelkät instrut, ja mulla on itse asiassa monella soittolistallakin sitten, että mulla on joistain biisistä näistä instruja, joissa ei sitten niinku laulu kera. Mutta kyllä tää on semmoista niinku ultimaattista, että nyt kun tässä on ollut hyvät kelit Suomessa ja aurinko paistaa parvekkeella, niin kyllä tuossa kun pari aamuakin tässä heti voin tämän tahtiin sanoa niin kuin aloittaneensa, kun menet juomaan aamukahvia tuohon parvekkeelle ja kuuntelee tätä vaikka napeilla tai jostain Bluetooth-kairista tai jotain, niin tästä tulee kyllä heti sellainen, niin kuin, se on niin outoa, että miten joku tietty musa, niin se aamu on heti erilainen tai joku hetki. Kyllä, se niin kuin tuo sen niin kuin saman tien. No kyllähän musa toimii molempiin suuntiin, että tavallaan semmoinen blue-meininki samalla tavalla, mutta sitten just nimenomaan näin, että johdattelee tiettyyn tunnelmaan tosi vahvasti. Kyllä. Että. Joo, ja tämä on kyllä sellainen jotenkin tosi mielenkiintoinen. Mä oon yrittänyt tästä vähän kaivaa tästä tyypistä, mutta ei ole kans vähän ehkä silleen halua pysyä ton maskin takana. Ja kyllä. Kiehtova tommonen, mua aina jotenkin kiehtoo toi just, tai sama mikä tietyllä tapaa, puhuttiinkin tuossa yhdessä jaksossa, että on just MF Doomissa ja sitten on ollut Evil Stössä ja kaikissa tämmöisissä, Daft Punkissa ja näissä, että ne on semmoinen hahmo enemmän. Just näin, joo, sepä se. Se on mielenkiintoista.
Mielenkiintoista, mutta tämä on itse asiassa, tämä on mulle sellainen, mun on pitänyt huomata vinyylinä tämä pitkään, mutta ei ole tullut vastaan. Sitten mä yhdellä kaverilla näin just silleen olin, että tämä on just semmoinen levy, mikä pitäisi olla vinyylinä. Joo, varmasti olisi oikeaksi noin soundit. Niin, just näin, mutta tämä en tiedä onko monelle tuttu, mutta suosittelen, toimii moniin eri tilanteisiin kyllä. Hyvää semmoista dreamy vibea. Kyllä, joo. No niin, nyt ollaan siinä vaiheessa, kun Anssi, sinä saat tuoda oman kategorian vieraana ja mitäs sä haluaisit, että minkälaista kategoriasta jutellaan? Tosiaan tämä on aika kevyillä aiheilla menty tähän asti, niin heitin tähän loppuun sitten tämmöisen ehdotuksen, että jos jutellaan siitä kappaleesta, jonka haluaisit soitettavan hautajaisissasi. Kyllä, mennään parin tuommoisen feel good-kategorian jälkeen vähän. Mutta tämä oli tosi hieno, mä sanoinkin sulle heti, että tämä on mulle kyllä sellainen, että mä pystyn kyllä tätä käsittelemään aina. Joo, hyvä. Alussa aloitettiin Oasiksesta ja sitten on helppo lopettaa Beatlesiin toki, että näillä on niin iso yhteys toisiinsa ja silloin aikanaan tuli kyllä ees taas kuunneltua kaikki Beatles-levyt sitten, kun tajus, että hetkinen, tämä Oasiksen taika tulee pitkälti täältä, ja toki tämäkin biisi on sitten siinä mennyt sivussa. Ehkä tämä biisi nousi sillä tavalla vielä uuteen valoon sitten niin kuin Johnny Cashin kanssa tulkintana, mikä on sitten kanssa tosi hieno, ja se oikeastaan niin kuin painottaa vielä sitä, että miten se Johnny Cashin kontekstissa on se nimenomaan, kun vanha kuoleva mies laulaa sitä, että miten toi niin kuin teksti meni silleen tosi syvälle itsellä sit aikanaan, että se on niin kuin, ehkä nyt silleen noin parikymppiset McCartney ja Lennon, kun on tehnyt tätä aikanaan, niin ehkä niillä on ollut vähän silleen kepeämpi meininki kuin sitten Johnny Cashin loppuvuosissa ja sitä rataa, mutta tässäkin tosi simppeli, hieno teksti, mikä niin kuin pystyy allekirjoittamaan kyllä, että ja sitten ehkä itsellä olisi silleen, että niin kuin sanoin tuossa, niin pitäisi olla sitten originaali vinyyli kyllä. Niin, mistä sitten soitetaan ja sitä rataa. Toki joku semmoinen tosi hieno a cappella-versiokin käy sitten kanssa. Niin, sitten jonkun esittämään kyllä, mutta toi on hieno biisi kyllä siis, että kaikki noista temmat sun muuta, niin se toimii aina kyllä sinänsä. Onko tämä on vähän, mä tässä sanoinkin sulle, että mä itse jotenkin tätä itse aihetta, tämähän on tämmöinen, tai mä en niin koe tätä, että jos sä mietit jotain omaa hautajaisbiisiä, niin mä en jotenkin koe sitä rankkana ja joku varmaan voi kokea, mutta sä tietysti oot vähän eri lailla ehkä nähnyt tota asiaa ehkä niin kuin työn ja elämän puolesta silleen, mutta Joo, kyllähän siis, jos nyt ajatellaan nyt näin, että länsimaisessa kulttuurissa ollaan tosi paljon vieraannuttu kuolemasta ja vastaavaa, että just on tämmöisiä, että ei tämmöisiä synkistelyaiheita sun muita, mutta mä näen sen itse sillä tavalla, että sitten kun tavallaan tiedostaa sen oman kuolevaisuutensa ja kaiken niin kuin, että kaikki loppuu aikanaan, niin pystyy sitten enemmänkin nauttimaan tästä hetkestä ja vastaavaa, että se ei ole mistään pois, vaan päinvastoin, että nimenomaan, sillä tavalla se on ollut läsnä sille elämässä työn kautta, että myöskin omassa elämässä. Että kyllä. On oltu tiukoissa paikoissa aikanaansa kyllä, mutta tämä on se biisi ja sillä tavalla. Niinpä. Joo, ja siis mä oon jotenkin samaa mieltä, että niinku, onhan se tietyllä tapaa synkkä aihe, mutta jotenkin mä haluaisin yrittää ajatella sitä jotenkin sitäkin ilon kautta, että joskus se kaikille sitten koittaa sekin hetki tai näin, että ja näin poispäin, mutta joo, ja siis tää on toi oli hyvä, tavallaan tosta tulee se, että sanoi toi Johnny Cash juttu, ja sillä on totta kai iso merkitys, että kuka sen laulaa, missä tilanteessa. Kyllä, joo, sepä ja noin, ja sit mä oon just monesti, Beatles on mulle silleen tosi tärkeä bändi, että mun isä on ollut ihan jäätävä Beatles-fani. Niin kuin se on puhunut siitä. Kyllä. Niin kuin John Lennonista semmosena vapahtajana ja jumalana tyyppisesti, ei nyt ihan näin, mutta saa varmaan kiinni, niin sit se, että mä oon Beatlesia itsekin sitä kautta kuunnellut, mutta täytyy sanoa, että mä en ole ikinä löytänyt siihen semmoista syvyyttä varmaan, mikä sulla ja varmaan mun isällä ja niin kuin aika monella muulla on. Että se on niin kuin
mulle sellainen, että taitava bändi, mutta sitten se, että niin kuin tämä just, että ehkä kuuluu väärissä tilanteissa tai sitten en ole ehkä aikuisella tarpeeksi. Niinpä, joo, sepä se. Eikä se nyt silleen tarvitse kaikille aupatakaan samalla tavalla. Ei. Se, Mutta tämä oli mielenkiintoinen kategoria ja hauska tässä voi jättää sitten vielä vähän, että minkälainen se hetki sitten voisi olla. Joo, mutta joo just näin, sepä se. No mulle ei väliä, kunhan tämä biisi vaan soi, eikö sä näin? Originaalivinyyliltä. Just näin. Heitä femmat. Heitä femmat. Heitä femmat. Joo, kyllä tämä mielenkiintoinen kategoria on ja kyllähän tässä tietyllä tapaa varmaan pääsee aika syvällekin. Mutta itse, niin kuin mä tuossa sanoin, niin mä kuitenkin olen miettinyt aina tätä koko hommaa jotenkin myös semmoisen tietyllä tapaa, niin kuin, ei sitä nyt voi sanoa posin kautta, mutta yritän jonkun ilon kautta miettiä koko elämän kaarta tai silleen. Mutta mun tollanen hautajaispiisi, jos mä en olisi käyttänyt yhdessä jaksossa J. Colein Love Yours-biisiä, niin tietyllä tapaa se sanoma olisi se, mitä mä haluaisin, että viimeisenä kuunnellaan, kun mua muistellaan tavallaan se, että rakasta sitä omaa elämääsi riippumatta, minkälainen se on, mutta koska se on käytetty, niin mä en ihan viitti heittää nyt sitä, mutta sitten mulla oli tuossa toinen ollut vähän samoissa feelingeissä mielessä tällainen, onkohan tämä nyt 60-luvulta, Bill Evans Trio ja biisi on My Foolish Heart ja tämä ehkä sen takia valikoitu tähän, koska tämä biisi on sellainen hyvin rauhallinen, mutta semmoinen samalla haikea, mutta jotenkin mulla tulee tästä itselle sellainen niin kuin, tietyllä tapaa semmoinen hymy sit kuitenkin. Mä haluaisin, että sitten se on sellainen niin kuin hämyinen jatsiklubi, jossa jengi on kuitenkin silleen muistelee ilolla, että kyllä, totta kai se on, kaikki tollaiset asiat on surullisia, mutta sitten, että olisi semmoinen tämmöinen niin kuin kuitenkin jotenkin vähän piirteä meininki, tai jotenkin itselle tulee tässä semmoinen, totta kai se on ihan eri asia, miten joku muuten kokee, mutta ja tässä olisi just tärkeää, että tätä olisi esittämässä joku hyvä poppoa tavallaan coveroimassa tai jotain. Joo, totta kai. Niin kuin, että sehän olisi, tai jotenkin mä mietin kyllä, tätä silleen, että mä oikein laitoin silmät kiinni ja mietin sitä hetkeä. Niin, just näin. Niin mutta se on, ja mä oon jotenkin, niin kuin mä tuossa sanoin, niin mä usein tietyllä tapaa, vaikka mulla ei ehkä semmoista itsellä nyt mitään semmoista kokemusta, että olisin käynyt lähellä kuolemaa tai mitään, mutta jotenkin oppinut niin kuin miettiä sitä, että se kaikki on kuitenkin tai että pyrkii elämään elämää silleen, että elää niin sanotusti niin täysillä kuin pystyy, tai tekee niitä asioita, mistä tykkää, että joskus kuitenkin kaikki loppuu, niin ja itse asiassa mulla tuli tästä mieleen vielä sellainenkin, kun tuossa puhuttiin, että olisi siisti myös, jos sitten tämä biisi soitettaisiin, mutta olisi siistiä, että omissa hautajaisissa olisi sellainen, että jokainen saisi käydä soittaa jonkun biisin, mistä minä tulen heille mieleen just tai näin, jotain, joo. Sehän olisi siistiä. Ne olisi hauska kuulla vähän etukäteenkin, ne biisit tavallaan. Pitäisikö mä voisin tehdä sellaisen, hei, jos mä joskus lopetan tämän podcastin, niin mä pidän Heitä Femmat hautajaiset. Aivan, joo, sepä se, just näin. Joo, ehkä. Joo. Mutta ymmärrän, että tämä voi olla tietysti jollekin semmoinen aihe, mitä ei pysty yhtään käsittelemään, mutta jotenkin kun sä heitit tämän, niin mä olin heti silleen, että mä oon messissä, että mä oon tätä jonkun verran miettinyt sitten eri juttujen kautta, mutta ja kyllä toi jatspiano, se toimii aina kyllä. Joo, piti just sanoa, että pelkästään tämä voisi vetää pelkästään pianolla, mutta olisi se kiva, jos joku tulisi vähän säästään sillä bassolla ja pikku hihatit sinne ja tollaan, ja sitten siellä olisi semmoinen poikkeus täytyisi tehdä sitten, että kaikki saisi polttaa sikaria. Aivan, se on nekin välttämättömyys. Joo, se on välttämättä. Muuten joutuisi lähteä hautajasta pois, jos ei olisi valmis polttaa sikaria. Pelkästään viskiä juomaksi. Ja sitten vähän kaadella sitä räppityyliin lattialle. Kyllä. Vähän kahvin tuoksu sopii tuohon kanssa. Joo, totta muuten joo, ja sehän on mulle lähellä sydäntä. Tässähän päästään oikein suunnittelemaan tätä koko asiaa. Kyllä, justiinsa näin. Jep, mutta ei mitään. Kuunnelkaa, molemmat nämä biisit oli erittäin tämmöisiä kauniita ja jotenkin sattuvia käymään niin, että aika tuolta
pitkän ajan takaa. Joo, Et jotenkin se sitten, vaikka tässä ollaan käsitelty uudempaakin musaa ja näin, niin jotenkin se sitten tämmöisessä tilanteessa palataan tonne way back. Tässähän mentiin melkein kehdosta hautaan nyt sitten kuitenkin. Että... No, todellakin. Joo. Just näin, ja kyllä ainakin itse tämmöisillä asioilla vähän voi aina hymähdellä. Just näin. Se on myös tärkeää, että kyllä. Pystyy käsittelemään erilaisia tunteita, oli ne sitten lopullisia tai ei. No niin, tuossa hyvin Anssi äsken sanoit, että tämä oli vähän tämmöinen pidempi lounas. Et kun käytiin itse asiassa silloin lounaalla tuossa ja ruvettiin puhua, että jos sä tulisit tähän vieraaksi, niin tässä on oli tämmöinen about parin tunnin lounas. Mikä se on fiilis tämän jälkeen? Just silloinhan mietittiin sitä, että nyt pitäisi olla vaan nauhoitus päällä. Niin nimenomaan se olisi tullut jo silloin heti siellä lounasmesta hotelli Tammerin ravintolassa, niin siinä olisi voinut vaan lyödä suuren pöytään. Ja. Kyllä, tämä oli erittäin miellyttävä, hyvä kokemus kyllä, kiitoksia. Joo, ja siis tämä on ollut niinku, miten tämä meidänkin juttu lähti, niin shoutoutit Tampereen tuonne business-festivaaliin, että taidettiin törmätä siellä. Aina välillä törmäillään, mutta aika vähän nykyään. Ja sitten ruvettiin juttelemaan niitä näitä, ja mä puhuin tästä podista, ja sitten oltiin vähän silleen, että no hei, äijäkin voisi tulla vieraaksi. Ja sitten käytiin lounaalla vähän jauhaa, ja nyt ollaan tässä. Niin tämä on ollut mulle just se koko homman idea, että periaatteessa voi tulla kuka tahansa vieraaksi, ja miten tahansa se sitten niin kuin tuleekin. Ja tästä tuli tosi hauskoja tämmöisiä tahattomia yhteisiä tarinoita sitten kanssa, että mentiin tosi hienosti kyllä teemoista toisiin kyllä. Jep. Ja sitten se just on myös itselle tärkeää, mitä tuossa sulle ennakkoon sanoinkin, että mä laitan yleensä joku pari bullet pointtia per biisi, ja sitten niinku se go with the flow on koko podcastin idea. Juuri näin. Hei, kiitos Anssi tuhannesti, oli tosi siistiä saada kiitos itsellesi. Teikäläinen vieraaksi. Ja ehkä jätän edelleen takaportin auki revanssille joskus, tai vähintään, jos mä joskus saan järjestettyä Heitä Femmat liven. Niin kyllä. Kutsutaan sitten teikäläinenkin uudestaan. Joo, ehdottomasti olen käytettävissä, kyllä. Edelleen vaikka parin tunnin puristusta, myös tämän jälkeen. Joo, totta kai. Yes. Hei, siistiä, jos kuuntelit tähän asti, kiitos siitä, ja kiitos kaikista maailman kuuntelukerroista, mitä olen podcastilleni saanut. Ollut kivaa, ja muistakaa, palautetta pitää ja saa laittaa. Kuuntelen sitä tarkalla korvalla, ja se on mulle tosi tärkeää. Tässä on pakko nostaa yksi mitä sain tuossa viime viikolla. Yksi tuttu oli silleen, että hänellä on vähän jäänyt tiettyjen aikojen jälkeen musakuuntelu vähemmälle, ja nyt kun hän on näitä meikän podcasteja kuunnellut, niin löytänyt semmoisen musiikin kuuntelun ilon, ja mikä sen parempi palautetta on meikäläiselle just se pointti, miksi mä tätä teen, että jos joku saa jotain uutta tai inspiroituu tai tulee tarinoita mieleen tai muita, niin oli tosi siisti kuulla tollainen palaute. Täytyy sanoa, että samalla tämä mulle toimi kanssa kyllä. Okei, tämä varmasti niin kuin taas pöyhäsi semmoisia alempia kompostin kerroksia pintaan. Joo, ehkä pääsee kaivaa vähän taas kyllä. Sitten jotain muutakin just sieltä näin. Muiston syövereistä. Mutta vaikka kesä tulee, niin jaksoja on tarkoitus tässä tietyllä aikavälillä nauhoitella, joten ei mitään. Muistakaa tosiaan kuunnella ja antaa palautetta ja jakaa musiikkikokemuksia, jakaa rakkautta ja kaikkea siltä väliltä. Tämä oli Heitä Femmat jakso numero 9, ja tästä jatkamme kohti kesää. Heitä Femmat. Heitä Femmat. Heitä Femmat.